Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba kanava, jos tykkää tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä description boxista löytyy linkki treeniohjelmatarjoukseen, josta saat hintaan 89 euroa, yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 erilaista ruokavaliota. Nämä treeniohjelmat saat loppujääksi itsellesi ja ohjelmia löytyy ihan aloittelijoiden treeniohjelmasta, lihasmassan kasvatusohjelmiin, voimatasojen nostamisohjelmiin sekä löytyy erilaisia diettejä, kuten esimerkiksi kovaydindietti, sitten löytyy carb cycling dietti, jossa säädellään vähän hiilihydraatteja, löytyy ketoosidiettiä, löytyy erikoisohjelmia esimerkiksi käsien kasvatukseen, pohkeiden kasvatukseen ja jopa se ohjelma, jolla minä itse tällä hetkellä treenaan, eli Dorian Yatesin High Intensity Training Method, jolla on voitettu jopa 6 maailmanmestaruutta, eli tällä kyseisellä ohjelmalla on paljon meriittiä. Joten klikkaa description boxissa olevaa linkkiä, hankit tämä paketti itsellesi, sä et tule katumaan ja sä tulet kiittämään itseäsi sekä minua myöhemmin. Tsemppiä treeneihin ja nähdään podcastin parissa. Otin nälkää, mä en syönyt koko päivänä ollenkaan. Ja mä ajattelin, että vielä siinä kohtaa, kun mä näin sen lätyn, niin joo, vitsi, menee. Mutta sitten kun sitä rupi tuhoamaan, niin ihan no can do. Se oli aika, siis paljon se maksoi, se oli ihan järkyttävää koko se pizza, mitä tämä vedit. Se oli 90 senttiä halkasijaltaan ja se maksoi 55 euroa. Vittu, kun on hyvä hinta. Sä oot ilmoittu, josko syöt 45 minuutissa. No, kuka nyt haluaa? Oliko se siilenpäsässä? Joo. Sukupizza. Oliko se? Joo. Joo. Mun mielestä kertoi aika paljon siitä pizzasta, kun oli pitänyt tehdä, että sä lovet siihen kassaan, että ne saa ulos sen laadun. Olitteko te Allan tehnyt sen? Mikä puhui siitä joskus kauan aikaa? Se oli kyllä hyvä setti. Olitteko te tehnyt sen McDonald'sin hampurilaismenujutun? Se oli sinä, joka sen teki. Miten se, miten siihen kuuluu? Se jäi kesken. Yksi tai kaksi hampparia syömättä. Monta niitä hampurilaisia, joku 10 tai? 13 muistaakseni. Se on ihan hitosti. Siis se on siinä volyymilta jo, tiedätkö? Niin on. Ja sitten yksi menee no problem, kaksi menee no problem, kolme alkaa olla masu täynnä, neljä. Ottaa nyt hyvä idea. Siinä kutosen jälkeen sä oot jo ihan varma, että tämä ei ole hyvä idea. Ja sanotaan kahdeksannessa, niin sit sä oot silleen, että ei, pakko, onks mun ihan pakko. Kun sä pääset 10, niin sit on sillä... Ja sydän. Tum, tum, niin, tum, se on tum, ihan tum, niin kuin... Ja siis sit, no, loppupäivästä voitte kuvitella, mitä toimintaa tapahtui vessassa. Aavu. Meneekö teillä, jos te syötte mäkkäriin, niin meneekö teillä niin kuin... pieruut, tuleeko sitä niinku hirveästi pieruut, semmoista niinku eines-juttuja. Kun sä syöt jotain einestä, niin siinä useasti tulee semmoinen, että suolisto vähän. Koska jos mietit, siellä perushampurilaista, niin harvemmin se lähtee sua pierrettämään, jos siinä on vaan lihaa, leipää, ketsuppia tai majoneesi. Mutta onko se sitten se juusto vai onko ne vaan jotenkin säilöntäaineet? Koska tosi monella ihmisellä, kun ne syö mäkkärissä vaikka hampurilaisia, niin se lähtee heti kaasuttaa se elimistö. En tiedä. Mun mielestä... On, se vaikuttaa kyllä, mä sanon, että vehnäjauho ehkä, koska mä ainakin huomasin sen, että kun itse vedin silloin, kun pystyi vetelemään, nyt mä kokeilin pitkästä aikaa, mä vedin vehnäjauhoa ihan niin kuin burgeriin, kun mä en voi niin kuin vehnäjauhoa käyttää, se käy niin voimakkaasti ihon päälle ja kaikkea ja suoliston päälle ja tälleen näin, niin kokeilin pitkästä aikaa. Niin ei, Senja sanoi mulle saman tien, se näki mun, niin katsoi mun naamassa, sanoi, että ei jumalauta, sun naama on ihan punainen, sun silmää tuli jotain ihan ihme näppylöä. Mä sanoin, että se on tämmöinen ihohomma. Kyllä kun me kokeiltiin silloin, kun mä vedin burgereita, että mä vedin itse, tykkäsin vetää paljon. Mä kokeilin gluteenittomalla, frendi tarjosi niin burgerit meikäläisille, otti itselleen, sitten mä otin gluteenittomana ja se otti vehnäjauholla. Niin se valitti saman tien, että jumalauta, kun kiertää mahaa, sanoi, ajaa mulle mitään. Sitten sanoi, että pitäisiköhän itsekin tuohon gluteenittomiin niin sämpylöihin, että niin kuin. Jumala hävii koko aika kuva. Ei mulla kyllä ei, kun se on sun, Tuomo, sulla on netti vähän huono ilmeisesti. Mä en tiedä, onko sulla irrallinen. Joo, jos sulla on puhelin, jos sulla netti tulee puhelimesta tai jostain laitteesta, niin laita se lähelle ikkunaa.
niin se voi saada paremman signaalin. Jos sulla on modem tai joku, missä netti tulee, niin laita lähemmäs ikkunaa sen, niin se voi saada paremman signaalin. Mutta sun netti vähän lagaa, mutta kyllä saa puheesta selvää, sun kuvaava väli tökkii. Laita muna siihen. Sitten alkaa yhteys toimii. Laitat sen silleen niin kuin antennitikin pystyy. Mä kokeilen toivottavasti tämä ei poikkas, että jos mä vaihdan tuohon toiseen. Jos poikkasee, niin tuu takaisin. Mä nyt helvetillä ruvun poikkasemaan mitään. Mä oon tässä, mä katson täältä. Sillä väliin, kun Tuomo keräilee itseä tuossa, niin mun on pakko sanoa Allan, tiedätkö, onko sun semmonen, kun sä, joskus kun sä nuolet pillua, niin sit kun sä et mene suihkuun heti, sä haistat sen pillun koko sen loppupäivän ajan, tiedätkö, tulee semmosia tuuhahduksia. Mä oon tiedätkö varmaan niin, tiedätkö sellainen vitun lälläri, että mä en taida olla Tusanderiä käynyt imuttelemassa, että mä en olisi jossain vaiheessa niin kuin lähtenyt suihkuun siitä. En mä niin kuin päiväksi ei ole kyllä jäänyt mehut tuohon parran tykkään. Mulla on vähän semmoinen tapa, että jos ei ole ihan pakko pestä naama, niin pesen vaan tästä kaulasta alaspäin. Ja sitten koko päivä tulee semmoinen pieni kuin, että tiedätkö, semmoinen vähän niin kuin tuoksi. Mä fiilaan sitä aika paljon. Joo, ei siis ole. Kyllä mä suurin piirtein varmaan käsitämme tarkoitan, mutta mä en ole ikinä lähtenyt mihinkään sen tuoksun kanssa, mutta tämähän täytyy mitä ilmeisemmin laittaa testiin. Laita nyt seuraavan kerran, kun käy tuolla emännän luona tuoksuttelemassa, niin ei pesekään lärviä sano, että hei kuule, mä jätän tämän tähän muistoon. Saa vähän sitten tarjoa kavereille. Eikö mulla ole itsellä tänään semmoinen päivä, että kannattaa tässä nyt... Ai jaa, okei, niin sulla on... Mä ihan... Sen takia mä hymyilen niin paljon, kato, kun sain pillua aamupaleksi. Siinä on jotain kyllä, täytyy myöntää itsekin, että siinä on jotain aika sellaista miehekästä. Silloin sä teet ehkä niin kuin eniten kontrollissa siinä, kun sä imuttelet menemään siinä. Sitten sä saat sen, niin kuin sen hekoman huipun siinä kohtaa, kun sä vähän otat alaspäin, että ei nyt ihan vielä täti, otas nyt vähän iisisti. Siinä on ehkä sellainen ohohjakka. Joo. Tykkääks Tuomo lipitellä? Mehän keskusteltiin sun kautta viime. Aika yksityiskohtiikin vielä. Mutta onko teillä sitten, jos me mennään vähän aiheesta toiseen, niin siis tästä mä oon jutellut tosi moni miehen kanssa. Jos te haistatte vaikka nyt sitä pesää, tai sanotaan vaikka naisen alusvaatteita, niin jos te haistatte sitä, ja se on niin kuin semikäytetty, mutta ei liian likainen, mutta siellä te tiedätte, mitä mä haan tästäkaan. Tuleeko teille fiiliksiä siitä? Koska mulla tulee, mä tunnen sen melkein vatsan pohjassa asti, kun mä haistan. Tulee semmoinen niin oikein niin perhose pyörii vatsassa. Ja... Se on vähän siinä. Täyden rehellisyyden nimissä mun täytyy sanoa, että mä en varmaan ole ikinä nuuskutellut naisten alusvaatteet. Kun mä oon jotenkin tosi niin kuin herkkä monille tuoksulle. Onko timppa herkkä? No tuoksulle ihan. Voi. Hyvä poika. Mä en ole kyllä mikään tuollainen tuoksuttelija, kyllä niin kuin, en mä... Ei siis mä en ole vaan niin kuin, naisten alusvaatteita. Siis mulla on toi sama, niin niitä mä en ole, mutta siis muuten, niin kuin, muuten. Jos pystytään aiheessa silleen, niin, mutta en ole kyllä niin kuin... Mutta tykkäättekö te muuten, niin kuin, käytättekö te tuoksukynttilöitä, onko teillä suitsukkeita tai mitään tämmöisiä kotona? Meillä on aina suitsukkeita ja kynttilöitä. Tuoksukynttilät makkarissa. Ja... Olen harrastanut, mutta en pitkään aikaa tehnyt sitä. Tykkään kyllä. Oh my god. Onko sä Timppa ostanut ne kynttilät? On. Siis, sä oot itse laittanut ne sinne. Ja no ne kynttilät, jotka mä oon ostanut, niin ne on ostettu erotiikkaliikkeestä, eikä mistään kynttiläliikkeestä. Sen verran. No okei, eli siinä on vähän sensuellimpaa tuoksua. Niin, no siinä on tietysti, kun siinä on jo katseltu kaikkea muutakin kivaa ja on vähän semmoinen meininki päällä, niin se niin, kynttilä menee sinne niin kuin stresseleitä kakun päälle. Kynttilä, kun se on tämän muotoinen. Tämä on varmaan hyvä. Mutta noit saa nykyään itse asiassa, noit saa kun itse tykkään kumminkin meditoida, niin meditoidessa on ihan törkeä hyvä välillä käyttää niin kuin tietynlaisia suitsukkeita oikeasti, mitkä käy tuonne niin kuin aistihermoihin sun muihin. Niin tänä päivänä Suomessakin saa niin kuin aika hyvin, just ruohonjuurestakin saa niin kaikki semmoisia, mitä sä voit käyttää vaikka ja mihin niitä suitsukkeita, että sun ei tarvitse välttämättä mennä sen seksin. No mä voin näyttää yhden siistiin. Mä en ole kotiin ostanut kynttilää ikinä. Itse niin kuin silleen, että minä sen valitsisin ja itse sen sytyttäisin. En ikinä.
Tää on, me käytetään näitä noissa okay. meidän seremonioissa, kun me mennään noihin psykedeeliseremonioihin, ajahuaskaa ja tällä, niin tää on Palo Santo, tää on pyhää puuta. Ja sanotaan, okay. että sanotaan, kun tätä polttaa näin, ja sit se savu, mikä sit irtoaa, niin se poistaa pahoja henkiä. Ja kukin voi uskoa tavallaan yliluonnollisiin henkiin sun muihin, mutta siitä huolimatta mä sanon, että se haju, mikä tästä tulee, kun mä teen näin, ja nyt se savuaa tälleen. Tämä haju on niin miellyttävä, että jos sulla on, jos sulla on huono fiilis ja sä tuut huoneeseen, jos täältä palaa, niin se automaattisesti jotenkin niin kuin poistaa sinusta sitä pahaa fiilistä. Sä et ole niin negatiivinen, sinua ei vituta niin paljon, sä rauhoitut heti. Se on jotenkin... varmaan menee jonnekin tuonne hermoon sen, että niin kuin rauhoittaa. Niin kuin. Nyt heität sen roskikseen ja vähän paperia mukaan ja se koko kämppä on tuossa tulessa, niin sitten miten ihana fiilis on. Siis tuoksuttelet vaan siinä ja villimakkaraa tulee ja nyt ollaan, I'm in heaven. Ja siinä palaa kyllä muutakin tuo pyhäpuu, siinä palaa koko tulevaisuus olla. Samalla. Kaikki lähtee niin tulevaisuus siinä samalla, kyllä. Katoit sä nyt, että se sammuu oikeasti siellä vai jätit sä palaa? Joo, mä se tuossa stökiksissä kerran. Että ei käy tälleen kuolla, niin heittää läppää tästä. Niin sit mitä tuolla taustalla, hei siellä on vähän kärryää. Niin kuin siinä yhdessä lähetyksessä, kun sä, mä valittelin rintapistosta, kun sä olit vaan sanoit, että mulle tällainen taisi tuomaan aika koomista, kun sä saisit sydärin tämän lähetyksen aikana. Joo, sieltä tuli sitten menikin tulee ja herättää Tuomo, ja Tuomo vaan palaa sen. Niin oli sitä sanomassa tosiaan. Niin, että kyllä. Ai saatan. Ai ai. Mitä näille muuta kuuluu? Mulla on aika hyvin kaikki elämässä, siis semmoista tosi kivan tasasta. Työt menee kivasti, treenit luistaa, parisuudet menee. Niin kun, jos semmoinen tosi hyvä, ei ole mitään semmoisia härdellejä ja ongelmia, vaan kaikki menee tosi kivasti hyvin. Et mulla on niin kun tosi... Eikö se tullut sitten tylsää vähän? Oli vähän aikaa sitten. Nyt tuli vähän kaikki... oli vähän. Kun mulla oli silloin, jos sanotaan joskus tammikuussa, niin mä olin vähän silleen, vähän pyörittelin koko ajan, että nyt pitäisi keksiä jotain. Vähän liian tasasta, mutta sitten tuossa tuli pari uutta työjuttua ja treenit lähti rullaamaan ja me saatiin vähän sellaisia tulevaisuuden suunnitelmia haaveilla, että ehkä muutettaisiin maalle tästä. Ja... Mä näinkin jonkun sellaisen videon, mistä kävelit. Me käytiin katsomassa sille, me mentiin ihan niin kuin vaan, me käydään katsomaan millaisia maatiloja niin kuin on niin kuin myytävänä ja kun se pointti on se, kun on niin tämä paikka, missä me asutaan, on tosi kallis. Jos me muutetaan sisämaahan, hinnat tippuu niin kuin 2-3 kertaa, tiedät. Sama asia, kun menisit jostain Helsingin kampista, muuttaisit jonnekin, tiedät sä, Keski-Suomeen, niin voitte kuvitella paljon kämpien hinnat. Siis, no, me voidaan ostaa 70 tonnella joku vitu iso maatila. Ja sit se on niin itse ostettu, tiedät sä, ei tarvi enää maksaa vuokria ja omat vedet kaivosta ja sähköt aurinkopaneeleista sun muuta ja omat hedelmät ja kaikki kasvaa tuossa ja 10 kanaa, mistä tulee kananmunia ja banaanipuita. Niin vähän tämmöistä ollaan mietitty, että jos tehtäisiin tämmöinen transitio sitten elämässä, niin semmoinen niin pieni porkkana tuo koko ajan nyt niin naama edessä, että sitä jahtaa tavallaan, että se on jopa kivaa, että mä en ole saanut sitä vielä, vaan mä jahtaan ja mä oon innossani taas mun arjesta, kun mulla on tämmöinen niin tulevaisuuden visio päässä. Kuulostaa hyvältä. Isot suunnitelmat on aina hyviä. Joo. Kyllä. Mitäs Tuomolla? Ei tästä mitään erikoisempaa oikeastaan. Kävin äsken tyyppaamassa tuossa noin, kyselin vähän tuossa noin yhteistyökuvioita, että halusiko lähteä sponsoroimaan tai jotain, että kun on ollut ennenkin noiden salien, joidenkin salien kanssa, mutta sponsoridiiliin, niin kävin testattu Järvenpää Fox Centeri. Voin sanoa, että oli kyllä ihan piru hyvä sali, niin kuin, että muistutti tosi paljon Tampereen Wolfi. Silloin kun Foxi käynnistettiin, Vatanen oli alkava somettaja, mä olin Vatasen treenikaveri, meitä pyydettiin sinne niin kuin käymään, testaamaan. Se oli tuli just avattu, niin kuin vähän silleen tekee videoja tälleen, saatiin mennä sinne ilmaisiksi, niin se mä tykkäsin, se oli, siitä oli siis vuosia. Joo, joo. 2015. Siis siellä on ihan törkeä, siis niin kuin ihan sikana kaikki eristäviä, pystyy niin kuin hifistellä niin monen eri niin kuin lihaksen läpi, niin kuin oikeasti jos haluaa hifistellä vielä niitä lihaksia, niin kuin oikeasti semmoisia pikkulihaksiakin, ja siis siellä on ihan siis ihan törkeä hyvät laitteet, niin kuin voin sanoa, että niin kuin mitä on käynyt kaiken maailman saleja läpi, niin kyllä mä sanon, no Powerfitti mulla on ollut aina semmoinen mun niin kuin semmoinen kotisali, kun siellä niin kuin kunnolla aloitti kaiken kehonrakennushomman, niin
se on kyllä ollut mulle semmoinen paikka, mutta nyt kun mä kävin tonni, mä olin silleen, että mä menin sinne sisälle, mä olin, että wow, vittu. Sitten kaikki punaista vielä, punainen on yksi mun lempiväreistä, mä katsoin silleen, että wow, vittu, nyt mä oon kotona. Onko Allanilla jotain lempisali tai semmoista kotisali ollut? On tietysti. Lempisali on varmasti tuo Meijers ihan niin kuin senkin takia, että ne on totta kai ihan hito hyvä sali, mutta sitten tavallaan se jenginkin, kun on vuosien varrella tietysti oppinut olemaan ja tunteen, niin se on vähän silleen, että ei nyt silleen kun himaan tulisi, mutta silleen kun sä tuut sinne respaan, niin sä siinä jo respossa sä näet automaattisesti ihmisiäkin, että sä tunnet vuosien takaa, niin on kiva tulla, on kiva niin kun lähteä suorittamaan ja tekemään, ettei ei ole sellainen tyyli luurit päällä ja zombimeininkiä, vaan on kiva vaan ihmistäkin sitten niin kuin siinä ennen reeniä ja näin poispäin. Kyllä se on. Kyllä itsekin varmaan, jos niin kuin kilpailen menisi, niin varmaan, kyllä mä veikkaan, että mä varmaan ottaisin sellaisen reenisaliksi takaisin niin kuin itselleni tuo Vantaan Powerfitin, mutta en mä tiedä sitten. Toisaalta taas mä tykkään tutustua uusiin ihmisiin niin kuin paljon, ja se on siistiä niin kuin oppii tutustua. Sitten jos on sellaisiakin ihmisiä samalla salilla, jotka lähtee itse kilpailemaan, niin se on makea, että oppii tutustua uusiin niin kuin persooniin. Mutta sitten taas mulla on taas Powerfit on mulla semmoinen sali, on mulla aika monta muutkin sali tuossa, mutta Powerfit on sellainen, niin kuin vaikka olisi mennyt 5 vuotta ja mä palaan sinne, niin siellä on aina niitä samoja naamoja, että kaikki on sellainen, moro, tulit käymään täällä näin, ja niin kuin muistaa, respa muistaa ja kaikki niin kuin. Joo, tulee ihan tuttu ja turvallinen. Hei, tuossa tuli mieleen yksi juttu, mitä mä kellaisin tuossa käydä. Mä haluaisin kuulla vähän teidän mielipiteen. Tässä on yksi brasilialainen kehorakentaja, mä jaan teille kohta ruudun ja näytän teille. Brasilialainen kehorakentaja, ammattilainen. Ja ihan ok tilanne, se taisi olla viime vuonna Portugalin proossa 3. Ja tää kertoo paljon, siellä menee kuukaudessa rahaa kehorakennuksessa, se listaa kaiken. Niin tota... Siis kehorakennukseen määrittää, siis onko siinä ruoka ja niin kuin kaikki mukana vai mitä se ajatteli sillä? Joo. Mä en tiedä, näettekö te ruudun nyt? Näen. Joo. Elikkä tällainen tyyppi, mä voidaan käydä läpi tää aluksi tää lista, elikkä mulla on nää euroihin käännettynä. Elikkä kokonaissumma on 7200 euroa kuukaudessa. Chad Nichols, eli hänen valmentaja, valmentanut muun muassa Big Ramia, 900 euroa kuukaudessa. Kasvuhormoniin, 1000 euroa kuukaudessa, yli tonni. Muut anaboliset steroidit, 720 euroa kuukaudessa. Fiito, paljon se vetää. IGF-1, 2000 euroa kuukaudessa. Ruokakustannus, ja huomioi, tämä on Brasiliassa, missä on ruoka halvempaa, 1200 euroa kuukaudessa. Lisäravinteet, 720 euroa, niihin silloin sponsori, että riitä maksaa. Ja hierontahoitoihin ja fysioihin menee 600 euroa kuukaudessa. Se on kokonaisuudessaan tuon ura kuukaudessa, siis 7200 euroa. Joo, mutta siis toi kuulostaa ihan väkisinkin jotenkin liioiteltuun. Ihan älytön mun mielestä. Joko, se hinnat, millä se hankkii tuota tavaraa, mä en nyt lähde keskustelemaan siitä, mutta joko nuo hinnat, millä se hankkii tuota tavaraa, on ihan hornan tuutissa, tai sitten se liioittelee jotain. Et sä vedä 700 euroa edestä anaboleja. Tiedätkö, Viete, onko se 7 000, sä sanoit, vai mitä? Kaiken kaikkiaan, mutta siis 700 meni niin testosteronipohjaisiin. Niin. Joka on siis kokonaisuutena koko settiin tuohon pakettiin, niin 7200. Joo, ruuat mukaan lukien. Okay. Valmennus, ruuat, roinat ja hierontahoidot. Salien maksut, ei tarvitse varmaan miettiä, mutta... Joku on liikunut. Oota, mä näytän, että on tämä niin ihan iso kokoinen, tämä painaa joku 140-150 kiloakin tällä hetkellä. Paljon tuo pitkä? Oh, mä näin tämän, tapasin tämän kerran, tosi mukava tyyppi kyllä. En osaa, kyllä se varmaan mun pituinen sitten on vähintäänkin, varmaan enemmänkin saattaa olla. Vitsi, kun ei tossa nyt ole kuvaa. Tulee jotenkin nopeasti katsottuna vähän ilmeestä, niin tulee vähän jotenkin Kille mieleen. Kille ja Jake Cutler ehkä, tuo hiustyyli. Joo. Katsotaan, jos näkyy tässä joku kuva, missä se seisoo jonkun toisen ihmisen vierellä. No, siinä on se nainen vierellä, ettei se nyt... Katso, kun nänni pinkittää tuo kivasti. Niin. Mutta siis niin ruvetaan järkeellistää vähän se, mitä se sanoo.
Oletan, että kasvun mukana menee insuliinia. Ainakin oli sen verran pyöreä tuo liha. Mutta siellä oli IGF-1. Niin, joo, mutta kyllä mä luulen, että siellä varmaan insuliiniakin varmaan jollain tavalla nesteytyksessä menee. Oli sen verran pyöreän näköinen toi niin kuin keskivartalokin. Niin. Toi, jos pilkotaan nyt sitten, että sä sanoit, 700 euroa menee anaboleihin. Jos ajatellaan, Suomessa maksaa yksi pönttö. Oota, mä tiedän hinnat täällä, mitä ne maksaa. Niin, mä voin niin se, siis ne käsittämättömiä ne määrät sitten. Aivan niin kuin järisyttäviä. Oota, jos mä lasketaan milleissä, nyt mä en lasketa milligrammoissa, vaan milleissä. Joo, vaan millilitroissa. Niin, yksi maksaa. Paljon maksaa 10 pönttä? Siis, mutta kuukaudessa se tarkoittaisi 180 milliä jaettuna 30, niin se olisi 6 milliä päivässä. Niin. Jos puhutaan milleistä. Niin, niin joo, mutta eihän se ole 6 milliä päivässä. Niin, eikö toi kuulosta teistäkin vähän? Siis, ihan ajatellaan, että okei, okay, joo, voihan se olla. Voisin kuvitella, että ehkä jopa se 3 voisi vielä niin kuin jollain tasolla niin kuin käsittää, että se voisi tehdä niin, mutta että sit, että kun ajatellaan 6 milliä päivässä vetää tavaraa, niin tota... Onko tuolla kaverille pinnalla vähän kireellä? Niin, mutta mä luulen, että tämä on niin kuin, tiedät, sellaista Hollywoodia. Eli siis... No kun, yep. Tiedätkö mitä? Koska mä voin sanoa ihan suoraan, kun itse vedin tri-treeniin aikana, niin mä vedin grammaa melkein viikossa. Mä voin sanoa, että siinä kohti oli pää kyllä niin pehmeänä, että hohoja ja teki mieli laittaa kaikkea liikkuvaa kirjaimellisesti. Ja siinä oli niin vainoharhainen kuin ollaan voi. Niin jo se, että mä vedin tuommoista määrää ja sitten mä vedin siihen rinnalle, mä vedin varmaan jotain 1,6 grammaa testoa. Niin kuin tämmöistä mixeditsettiä, missä on kaikki nämä. Toi on aika raaka kuuri, toi on kyllä rankempi kuin yksikään mun kuuri. Mutta se, siis... toi on tosi yksilöllistä. Mulla ei ole ikinä hihna kiristänyt, vaikka mullakin on ollut vähän hevimpiä settejä, niin mulla ei ole hihna kiristänyt sillä tavalla, että... Ei mulla ole. Siis silleen, että jos sä ajat tuossa, niin kuin ajat tuolla liikenteessä ja joku ei käytä vilkkuu, tulee ajatus, fuck. Perusjuttu. Mutta mullakin on itselläni niin kuin nykyään, niin kuin, kun on käynyt sen vaiheen joskus, siis kun mä oon ollut, kun... on paha ADHD, on impulsiivinen ollut joskus niin kuin luonteeltaan, niin sitten kun on käynyt sen läpi, niin ja sitten on käynyt... Joo, me ollaan sama vittu sijolla tämän kanssa. Tässä mä oon sen kanssa kuvassa. Niin, jatka vaan, sori, mä keskeytin tuon. Joo, ei mitään. Niin, kyllä mä sanon sen, että sen jälkeen, kun kävi sen ihan hirveän setin aikanaan, ja tuli oikeasti sekoiltu ihan huolella, no ihan mun tietenkin... Mulla oli vielä siinä, että mä oli kaiken maailman erot ja sitten oli kaikki, mä dokailin siinä, niin kuin tuli juhlittu ihan sikana, tuntui, että tuli otettu kaikki niin kuin nuoruus irti niin kuin siinä vuotena ja tälleen näin, että sehän meni muutenkin niin kuin, siis sillä tavalla flippailuksi, meni sosiaalisessa mediassakin ihan flippailuksi niin kuin kaikki. Mutta sitten kun sen kävi sen läpi ja sitten oli oikeasti siitä joku varmaan, mulla oli melkein 2 vuotta reikkiä, kaikki oli täysin kiinni. Niin sitten sen jälkeen, kun otti uudelleen, niin kun aloitti vähän niin kuin kruisailulla eka ja sitten alkoi pikkuhiljaa nostattaa, niin sen jälkeen testosteroni ja sitten otti vähän muita herkkuja mukaan, niin sitten siinä niin jotenkin ei siinä enää ollut silleen samalla tavalla se pinnakireellä, osasi niin käsitellä sitä kaikkea. Mutta kyllä minua sanon, että itsellään tuo treeni on kyllä ollut aina vähän semmoinen. Treeni vaikuttaa aina, se on joka joo. Kerta. Mitä enemmän sitä vetää, niin... Ei vaikuttaa, höpö. Mä veikkaan, että se riippuu. Mä veikkaan, koska mulla oli, että trippu-treenikin sopi mulle silloin, kun mä vedin vähän pienemmillä määrillä sitä. Mutta mulla pikatreeni on ihan hirveä. Niin siis se vaikuttaa mulle niin voimakkaasti, että siis mun ei tarvitse vetää sitä edes mitään isoja määriä, vaan pienikin määrä, niin mulla saattaa olla silleen, että kun haarukka tippuu lattialle tai jotain, niin on ihan älyttömiä tuommoisia. Kyllä mä sanon, että ainoa treeni, mihin mä kosken, niin on parabolon. Ja se on ainoa, mitä mä pystyn. Se sopii mullekin itse asiassa, se oli tosi hyvä. Mut siis, sitähän käyttää kaikki pro-noi. Se on ihmisestä kiinni. Mä tunnen myös paljon ihmisiä, kellä niinku, käytös muuttuu impulsiivisemmaksi ja aggressiivisemmaksi.
mutta... Mutta kun ne ei ole ne hormonit, vaan se on se luonteen piirre ylipäänsä. Niin, siis, se korostaa. Niin. Mutta siis niin kuin, mä nyt en jeesustele millään tavalla, mutta en mä itsessäni niin kuin huomannut mitään muuta kuin, että niin kuin vittu. Ehkä se rusinareikä vähän enemmän mielessä. Sanotaan näin, silloin kun se koira puri mua sormesta, niin jos mulla olisi ollut treeniasetaatti, niin se koira olisi kuollut siihen pisteeseen. Mä olisin repinyt sen paljaan käsi, sen vatsalaukusta auki, tiedät sä, niin kuin siinä vaiheessa. Et sen mä tiedän tuon tunteen, kun sitä käyttää. Mm. Niin. Se olisi mennyt siinä, se koira olisi ollut siinä, mutta mä pystyin hillitä itteni, koska mä hillitsin itteni, mä sanoin, vittu, ja se koira juoksi mua pakoon, ja mä niin kuin tässä tumppasin maata. Sä olet silleen, että sä menet nurkan taakse, sä laitat parapolan, niin tää rauhoittaa paremmin. No, mä voin antaa esimerkin. Silloin kun mä ostin tämän kämpän, jota ruvettiin bykkaan. Meillä oli tosi tiukka aikataulu. Ja kaikki oli laskettu tosi silleen, että pitää tapahtua tiettyyn aikatauluun. Ja meidän pitää antaa meidän vuokrakämppä pois, tai se asuasumiskämppä niin kuin veke, että muuten tulee lisäkustannuksia ja bla bla bla. No kuinka ollakaan? Aika lailla kaikki kusi, mitä voi kustaa niin kuin remontin aikana. Luonnollisesti. Eli oli sitten, no mutta mä tein niitä virheen, mä palkkasin liian halpoja ukkoja. Halvalla ei saa hyvää, se on ihan fakta. Mut silloinkin olin kyseisiä tuotteita nauttinut, mutta kuitenkin, niin niinkin kävi, että... Nauttinut! Niin, ei se ole. Mut laatoittaja teki ihan paskaa duunia ja teki ihan liian hitaasti, ei pysynyt siinä mitä sano, piti... keittiön lattia piti olla laatutettuna niin kuin seuraavana päivänä, ja tämä kaveri sanoi, että mä oon kipeä, mä en voi tyllä. Niin mä sanoin, että joo, ei sun tarvitse tulla enää ikinä, mä en maksa sulle mistään remonteista. Tämä oli tässä, kiitos ja hei. En mä raivonut, en mä mennyt oven taakse, ei se oli. Mm. That's it. Mä olisin voinut vittua. Eikö se tullut sitten jälkeen, oliko se sille ihan... That's it. So... Joo, eikö se tietysti auki päätään sieltä, myytty sinähän maksat se tuilla tänne, Miina teke siinä. Mä sanoin, sehän voit tulla tänne tontille, niin me voidaan sitten katsoa, mitä tässä on. Ei tässä ole mitään, mä oon täällä koko aika, mä tein itse asiassa sun duunia, mä ruvetas laatottaa, että ei tässä ole mitään kummallista. Täällä mä oon. Ei sitäkin. Aseksi mun on pakko heittää läppä tähän vielä. Se on niin paras, kun se tulee koputtaa sun oveen. Ja sanoo, sit siinä kulttuuriasussa sitten, mitä ei jää? Mitä se haluaa? Se asema muuttuu siihen. Älä tästä kulmaa. Tälleen mä tervehdin ihmisiä. Ai vittu. Ei, mutta ei se kaikkeen vaikuta siis sillä tavalla. Itsellä se tuohon niin kuin, kaikkeen niin kuin riboon perversioihin tai no perversioihin, mutta kaikki tollaiseen se liittyy tosi. Mulla on vähän toi kanssa, että tiedätkö, väliin niin kuin noi perversioihin. Vähän kinkimpää, silloin vähän kinkimpää, joo kyllä. Mm. Sitten muijaa sille joskus myöhemmin, sille, hei halusit jo taas niitä, sä oot sille, ei ehkä nyt, kun ei ole tuota treeniä käytössä, niin ehkä noin jutut. se menee ehkä vähän sellaiseksi, että emäntä sanoi, että otan nyt vähän iisin, niitä, mitä on sanoina hiljaa, vittu, nyt mennään. Ei se menee ehkä vähän sellaiseksi, että siinä sen näkee sen niin kuin vaikutuksen, että sitten se, noilla osastoilla se näkyy enemmän. Se menee sellaiseksi eläimelliseksi vähän. Joo. Se menee välillä vähän niin kuin älyttömän eläimelliseksi. Luolamies. Joo, just näin. Ukala bukala, Timo Kiimainen. No, silleen, toinen on silleen, mä en halua enää. Kyllä sä haluat, koska mä haluan. Raskaimmat setit oli olisiko ollut vuonna 2016-2017, kun mä yritin tehdä kehorakennuskondista. Mä muistan sen, siis sä olit ihan järkyttävän makias kunnossa. Niin, silloin oli kyllä niin kuin tosi raskaat setit. Mä en muista tarkkaa, mutta kyllä siis niin kuin silloin, kun mä rupesin just kelaa, että jos se vetää 6 milliä päivässä. Mutta silloin itselläkin saattoi olla tyyliä sitten, että ei se kympin pullo kauan viihtynyt kyllä niin kuin tossa kaapissa. Kyllä se aika nopeasti meni, mutta en mä tollaisia ulottuvuuksia, mitä tuo kaveri pitäisi vetää, niin ei niin kuin millään tavalla. Mulla oli myöskin niin kuin oraalisesti
Sitten oli tietysti testoa, oli IGF, oli kasvu, oli insu. Oho. Sitten mä lisäsin vielä follistatiin ja... Oho. Äijä on vittu kunnon saatana. Hei, ai vittu, jumala. Kunnon kaikki, kovat setit. Kaikki herkut saatana. Sano vittu värin suoraan, laita DMP siihen vielä kylkeen. Niin no sitä ei kyllä ole. Joo. Mutta joo, kyllä. Ja ei se, niin kuin mä sanoin, että oli oikeasti niin kuin heavy, niin oli kyllä oikeasti heavy. Että anadrollitkin vedettiin sitten niin kuin kaiken tuon muun mukana siinä. Oh, vittu, mä rakastan anadrollia. En mä. Mulla on mä joskus kuullut analta, kun Ana tuli moikkaamassa, kun te teette sen yhteistreenin, niin kun kerroit Analle noista anatrolleista, että millaista herkkuu sä vetelit ja millaisia määrin, niin sitten mä vaan, kun se Ana kertoi, mulla, että vittu sä syö kuin karkki niitä. En mä syö kuin 2 maksaa, mä oon 100 milligrammaa eni. Siis kun nehän on ihan hirveet myrkkyy oikeesti. Mutta tiedättekö te mitä? Vittu, kun se on injektoitavaa, kun se imeytyy ihan eri tavalla. Se on ihan vitun sairas toi injektoitava anadrolli. Mutta siis Suomessa, kun sä vetänyt ihan... Suomessahan sä vedit ihan nappeja, eikö sä vetänyt? No siis eihän mä ikinä Suomessa vetänyt sitä rönnä. Joo, en mä ikinä löytänyt injektoitavaa. Vai pitkä koura niin. Tulee. Mutta siis en mä... joo, siis oraalisena, niin ei mulla meni aina närästys. Ja anadrollissa mulla tuli hirveen sairas olo, paha olo. Niin kuin se oli musta hirveä siis, olo. Mutta tuliko ihan hirveät alaselän painet treeneistä, ei mennyt välillä tulla yhtään. Ei mulla anadrollista tullut. Mulla tuli. Mä joudun tehdä oikein perinteisesti kirjaimellisesti kuin savolaiset. Mä muistan Powerfitillä, kun treenasin, kun joutui mennä sarjojen välillä. Mä alkaa tuonne salin lattialle. Mä olin ihan helvetin isossa kunnossa silloin. Mä olin vittu siellä salin lattialla. Mä olin, vittu mikä alaselän paine. Ei tästä treenistä tule yhtään mitään. Oliko se alla niin silloin isomman kuurella? Ongelmia alaselän kanssa? Ei, mä soin... Tämä kuulostaa ihan hirveän tyhmältä. No, furesista. Ei, kun mä soin kipulääkkeitä. Mä lähdin treenille, mä laitoin kipulääkkeitä mukaan. Mitä kipulääkkeitä? Ihan vaan sen takia, ihan siis tulehdus jotain, milloin mitäkin, Burana 800 tai jotain. Ja. Ihan vaan oikeastaan sen takia, että se kipu, se paine ja pumppi, mikä on aivan siis käsittämässä, sä pääset siitä vähän pidemmälle. Mä en tiedä. Siis eikö sulla tullut vaikka olisi ollut niin kuin joku tommoinen voimakkaampi anabolinen, mikä kerää nestettä? Kumminkin anatrollikin on sanonut, että se kerää yleensä, jos se on nappeena, niin sehän kerää nestettä. Ja se nestehän yleensä tekee sen ihan hirveän alaselän paineen. Ja joillakin jopa saattaa kerää nestettä jonkun verran tuonne pohkeiden alueelle tai tälleen näin. Niin sait se jotenkin sitten senkin vältettyä sen kaiken semmoisen. Joo, ei se niin kuin, siis kyllähän sä tunnet sen niin kuin paineen, kun sun pumppi on, kyllähän sä sen. Kyllä. Et mä tunnen, niin kuin mitä te kuvailette, se kipu. Se on ihan järkeä oikeasti. Siitähän on kärki leikattu pois, että kyllä sain vietyä niin kuin niitä treenejä vähän tyhmällä tavalla vähän pitemmällä, mutta ei siinä mitään järkeä ollut muutakaan. Mutta noi ainemäärät, kun sä epäilit sitä 6 milliä, niin joo, se voi olla Hollywoodin niin legendaa, mutta täällä Brasiliassa siis mun kaveri näytti aluksi mulle, Timo, katso millaisia määriä noin vetää. Ja toi oli mun reaktio. Mä sanoin, että ei voi olla. Ei se mahdu mihinkään. Mihin vittuun ne muka tykittää noin paljon, että niillä loppuu paikat kesken. Mutta sitten kun mä aloin katsoa näitä podcasteja, missä nämä on, kun mä ymmärrän Portugalia sen verran, mä ymmärrän niin osa, mitä ne puhuu siellä. Ja sitten tosi moni, niin jotkut vetää siis, niin kuin, että ne saattaa olla 10 milliä päivässä. Siis ihan niin kuin, 5 aamulla ja 5 illalla. Ihan siis niin kuin, ei voi uskoa edes sitä, että miten puhutaan vaikka, että se olisi pelkkää vettä tai öljyä, niin kuin, että ilman vaikuttavaa, että ei puhuta edes miltä se tuntuu ja mitä se tekee sun kehon, vaan pelkästään, niin kuin, että mihin vittuun sä tikkaat sen kaiken. Niin, mutta sekin, että kun sulla oli äsken kuva, kun sä olet sen vieressä, ja jos nyt oikeasti, mä en nyt dissaa millään tavalla ketään, tämä ei ole nyt siitä kiinni. Mutta jos kaveri osaa oikeasti jumpata ja tekee asioita oikein, niin mun mielestä sen olisi pitänyt olla radikaalisti. Sen olisi pitänyt olla tietyllä tavalla jättiläinen suusiin. En nyt dissaa sua enkä häntä millään tavalla. Mä olin amatööri classic fysiikki. Joo, mutta kuitenkin. Siis, toinen ammattilainen kehorakenne. Niin, jep. Mutta se ei näyttänyt tiedätkö, sellaiselta möröltä, että se olisi ollut vittu. Ei niin. Niin, mutta tämä on vaan mun mielipide. Sen miettii tekevät. Esimerkiksi, otetaan tuohon vertauskuvaksi vaikka no, 2 ihan eri maailmasta, mutta otetaan nyt esimerkiksi vertauskuvaksi vaikka, mitä me ollaan puhuttu Timon kanssa paljon tuossa Guy Greenistä.
niin Guy Green, niin kun toikin kaveri oli kumminkin iso. Niin, iso. Niin, otetaan Guy Green ja otetaan toi, ja Guy Greenilläkään ei varmasti mene noin isoja määriä niin oikeasti tavaraa kuin tuolla tyypillä. Mutta sitten sit täytyy ruveta miettimään sellaista, että jos hei, tämä onkin totta, ja se tosiaan tykittää tuolla tavalla näin poispäin, niin... Silloin tosi epävastaanottava oikeasti keho, sit, jos oikeasti joutuu lyömään niin, tuollaista määrin. Sitten niin kuin tässä voi hyvinkin olla, ei, joo, mä en nyt lisää taaskaan, kyllä se oli tosi massiivinen, isokokoinen kaveri ja tosi. Mutta voisi kuvitella, että ehkä siinä sitten niin vähän korvataan sitä lahjakkuutta aineella. Niin, no, kun mun mielestä tiedät, että kun tätä mä niin kuin vähän kanssa mietin, että tiedätkö, kun me mentiin kaikki salle, me rakastettiin treenaamista. Ja se oli se juttu, me treenataan, me syödään. Ja sitten tuli ne anaboliset sen lisäksi, että me pystytään kehittyä vielä pidemmälle siinä jutussa. Mutta sitten taas kun tuntuu, että jollekin se pohjautuu siihen, okei, no millainen se stäkki on, miten me kehitytään, ja aloitetaan miettiä sitä vittu stäkkiä, että kuinka paljon ja mitäkin voi laittaa. Että et jos se on nyt se prioriteetti ykkönen, ja sitten kun olkaa, sit vähän se jumppaa, että se tuntuu vähän niin kuin, että se liikaa priorisoi sille jutulle ja yrittää sillä luoda, niin kuin, että kun eikö se juttu että me ole kehorakki, että me mennään treenaamaan, luodaan treenihoima sen mukaan, mitä me halutaan muokkaa meidän kehot, niin kuin, eikö se on se juttu, ja sitten ne anaboliset lisäksi niin kuin sen, mitä se tarvii ja vaatii. Mut sit, kun se, niin kuin, sit kuinka moni niistä aineista oikeasti loppujen lopuksi, kun alkaa tarkemmin ajattelua, kuinka moni niistä oikeasti imeytyy? Esimerkiksi otetaan nyt esimerkkinä, mä en tiedä, onko teillä itsellään kokemusta, mutta itse on käynyt varmaan melkein kaikki sarmsitkin läpi, niin sarmsitkin on sellaisia, kun on pro-hormoneja, mitä ei tutkittu hirveästi vielä tänäkään päivänä, niin ne on taas sit sellaisia, että niistäkin on tosi paljon puhetta just siitä, että ei kannattaisi hirveän montaa sarmsia, vaikka ne keskenään kompensoikin toisiinsa, mutta ei hirveän montaa kannattaisi keskenään syödä samaan aikaisesti esimerkiksi jonkun teston rinnalla, vaan olisi yksi tai kaksi korkeintaa, tai mahdollisesti vaan se yksi ja sitten vaikka testo siihen. Koska sitten sen jälkeen, kun se loppuu se yksi ainesosa, niin sitten ottaa toisen ainesosan käyttöön ja käyttää. Koska liikaa on aina liikaa loppujen lopuksi. Ja tiedän itsestäni ainakin sen, että mulla on ollut aina noissa kuureilla vähän se, että nälkä kasvaa syödessä. Ja siis niin kuin ennemmin överit kuin vajarit, missä ei loppujen lopuksi ole mitään järkeä. Ja sitten sitä jossain kohti palaa pienempään annostukseen. Ja huomaakin, että ei vittu, tämä imeytyykin paremmin. Niin kuin, että mulla on monesti käynyt tolleen. Niin, kyllä täytyy sanoa, että ehkä itselläkin tietyllä tavalla on käynyt samanlaista, mutta että tuo varmaan joku lääkäri osaisi enemmän sanoa, että miten tavalla ihminen kuluttaa niitä tai polttaa niitä omia reseptoroita sillä lääkkeellä. Että... Mä järkkään meidät kaikki kolme dopinglinkin haastattelua. Niin, se. Siellä nyt ainakin 100 ihmistä katsoo, että mitä te olette dissaamaan sitä ukkoa, mitä tuossa oli. Siinä on enemmän lihaa kuin teillä kaikilla kolmella yhteensä. Mutta tässä kysyttiin mielipidettä, ja tässä oli minulle. Ei, mutta kun noit steroiditarinoit, mitä nämä puhutaan, ne on ihan niin kuin sillä... Okei, sitten siinä on myös se, että kun sä meet vaikka tää Brasilian salille, niin jokainen nainen vetää aina variin. Niin kuin, me mennään väliin salille, niin mun naisystävä on ainut naturaalinen ihminen siellä. Et siellä on naisia, meihin kaikilla on kuuri päällä. Et se on tosi yleistä. Tiedätkö, kun Suomessa on näitä... Mun on pikku sana. Kun sä sanot, että kaikki vetää kamaa, myös naiset. Mm-hmm. Kelaa, miten kiva olisi nähdä ne naiset alasti, toosat paljon ne klitorikset. Vittu, se olisi makeat. Mä olisin ihan jurnissa, kun mä tsiikaisin. Toh, jatka vaan, anteeksi kesken. Nyt mulla ei mitään muuta mielessä kuin se klitoris. Mä mietin sitä tosta, että se on naama edes. Sellainen valuva, oh my god. No niin. Tykkäsit sä semmoista? Että mennään sä, aiheeseen. Tykkäsit sä? No puhutaan pikkusen vielä sitä aiheesta. Tykkäsit sä mukaan itse, että se klitoris on silleen esillä? Niin kuin. Mä en ikinä semmoisen kanssa taistellut, niin mä en tiedä. Kyllä mä ehkä kuule vähän tykkäisin. Ja siis, se on helpompi löytää. Niin, no se on esimerkki yksi, mutta pinta-ala enemmän saadaan paljon enemmän aikaiseksi. Tykkään. Okei. Okay. Ja mä oon fani. Tuomo. En mä kyllä tiedä. Kela, kun sä nuolet sen pillu, niin sä voisit samaan aikaan kutittaa sen klitoristun nenällä. Kela!
Mä teen sitä muutenkin nenällä. Kaikille on isoa pitkään enää kuin sulla. Mä en laittaa koko, koko naamaa sinne lettuun sen kanssa. Se aihe oli mikä? Eli siellä on podarit, naiset ja kaikki käyttää. Niin, ja siinä oli varmaan joku jatkojuttukin, mutta ootatko mä mietin nyt? No, se meni nyt ihan mut katoit sä ylipäänsä, niin kuin, säkin oot noita kuurittelujuttuja kumminkin, kun sä katselet paljon noita podcasteja, Timo ja tälleen näin, niin mulla on just joku friendi linkkas, kun on näet paljon näitä reelsejä just IG:ssä ja kaikkea, niin linkkas, että se on hyvin pieni määrä loppujen lopuksi, mitä nainen tarvitsee niin kuin anavaariin. Että niin voisi vetää oikeasti vuoden ympäri. Oliko se joku 10 milligrammaa? 50. Mutta sekin se on 50 milligrammaa ihan vitusti. On. Että joku, ei, itse asiassa se oli vielä. Oliko se ollut 3,5 vai mitä? Se oli joku törkeän pieni määrä, mitä niin ympäri vuoden voi käyttää. Että se oikeasti tulee kireeseen kuumaan. Voinko kysyä yhden kysymyksen vielä tähän hormoneihin? Mikä teidän mielestä on, jos pitää nimetä yksi, niin mikä teidän mielestä on sellainen yksi ylitse muiden? Oota, siis mä tarvitsen tarkemman kysymyksen. Eli sanotaan näin, että onko vain yksi aine, mitä mä saisin käyttää, vai... Yksi ainut aine, mitä sä saisit käyttää. Ei kombona mihinkään muuhun. Entäs testo? Ihan vaan yksi. Onko testo siellä kuitenkin sisällä? On. Okay, testo löytyy, eli sitten siihen joo. Kyllä mä melkein otan anavari. Siis. Mitä Tuomas? Mä ottaisin triple treeni. Vittu. IGF-1. Aivan ylitse muiden. Mä olin IGF. Mä tipahdin melkein kokonaan. Mä en ole sitä ikinä kokeillut, mutta niin kuin esimerkiksi siinä kohti, jos käytät esimerkiksi tätä MK677, niin sehän aktivoi IGF:n, se boostaa sun kehon oma IGF:n. Niin. Ei me puhuta sellaisista määristä, minkä sä työnnät itse. Se on ihan eri asia. Okay. Se voimantuotto esimerkiksi se on järisyttävä, se paine. Kuinka paljon se imee nestettä. Ja siis se on yksilöitynä pelkästään. Mä kerron hauskan tarinan tai vähän tyhmän tarinan, mutta lähdin ulkomaan matkalle ja laitoin testosteronia tarpeeksi kankkuun. Otin vaan IGF-1 mukaan. En laittanut mihinkään kylmään, vaan otin pötikän, yhden sellaisen pötikän mukaan. Ja pelkästään sen kanssa treenailin, niin ei, siis tuntuu, että ei tarvitse mitään muuta. Olin 2 viikkoa reissussa ja mä turposin ihan sikan. Okei. Siinä voi myös olla yksi lisävaikutus. Sä oot lomalla reissussa. Stressi on, ja saat syödä niin paljon haluat, kun saat nukkua niin paljon. Joo, kyllä. Siis niin kuin sekin, että on lukuisia kertoja kierrättänyt kaiken näköistä, mitä ikinä, ilman IGF:ää. Sitten olen muutamia kertoja kierrättänyt lukuisia kaikkea muuta tavaroita IGF:n kanssa. Ero on huomattava. Aivan niin kuin mind-blowing. Tuntuuko sinulle, että sinun kasvoi pakki sit yhtään? Mulla kasvoi kaikki. Ihan vittu siis. No. Miten sulla on eikö sulla ollut yhdessä vaiheessa sen sydämen kanssa jotain? Joo, kaikki kasvoi. Miten sulla on nykyään niin kuin toi sydän, jos saa kysyä? Mulla on sydänlihas 13 milliä paksu, kun normaali ihmisillä on 9. Niin. Ja se, kun se on paksu sydänlihas, niin se taas kammioosta vie tilaa, niin pumpun täytyy tehdä enemmän duunia, eli nostaa verenpainetta. Ja kun sitä on tapahtunut vuosikausia, niin se kohta, mistä aortta alkaa, se on mulla laajentunut. Niin. Okei. Okay. Pystyisitkö millään tavalla, niin kuin, että pystyt sen mitenkään korjaamaan tota, niin kuin, silleen, että sun elämänlaadullisesti tota, niin kuin, asiaa? Kun mä en paineista itseäni, eli ei mitään maksiminostoja, ei mitään kovia nostoja, eli jalkatreeneistä voidaan unohtaa kaikki, muuta kuin sellaiset pumppaavat plus 15 tekemiset. Ajatellaan, että jos sulla on puutarhaletku ja
sä lasket toisesta päästä vettä sisään, laitat toisen pään kiinni, se alkaa pullistua. Siitä pullistumisen kohdalta, kun sä lasket sen taas vettä kulumaan, niin se seinämän paksuus, se on ohuempi. Niin, ikinä, samalla lailla vesi kulkee siitä letkusta läpi, mutta se kohta, mikä siitä on pullistunut, sen seinämän vahvuus on heikompi siitä kohdasta. Ja jos mä jatkaisin sitä, että mun verenpaineet olisi korkealla, niin siitä kohdasta, mitä luultavammin mun aorta repeäisi. Mutta se ei tule ikinä menee kasaan, se jää sellaiseksi kuin se on. No, mutta tuohonhan voi olla... Don't do drugs, kids! Eikö tuohon, mikä on voinut vaikuttaa myös, kun sä puhuit siitä, että sulla se follarikin oli. Eikö follari ole myös sellainen, mikä vaikuttaa just kaikkiin? Se oli, mitä mä halusin kysyä myös seuraavaksi, että toimiko se oikeasti? No siis, aloitetaanko siitä, että toimiko se oikeasti? No mä en tiedä, että kuka tietää. Luoja yksi tietää, että oliko se follista tiimi. I don't know. Mutta olin ollut kierrolla jo jonkun aikaa, en hirveän kauan, mutta jonkun aikaa. Ja sunnuntaina mä rupesin iskeä follistatiinia. Tässä mukana oli siis IGF ja kaikki. Mun paino oli noin 101. Mulle sanottiin, että älä treenaa jalkoja follistatiinin kanssa. Ei saa hengästyä liikaa, bla bla bla. Niin, toi mun muistelin, että siinä on se hengästymisjuttu, että ei saa. Mä sitten maanantai, tiistai, keskiviikko treenasin kädet, olat, selän. Torstaina treenasin jalat. Mulla on siltä päivältä vielä kuvia. Torstai-iltana tuu eturesiupa. Ja torstai yönä mä lähdin lanssilla sairaalaan. Mutta kun mä olin puntarilla siellä sairaalassa, mä painoin 114 kiloa. Siis mitä, siis kärsikö sinulle, miksi sinä ei saa tehdä jalkapäivää, selitä? Se käy myös sydänlihakseen, eli se myös niin kehittää sydänlihasta. Siinä missä nyt puhutaan sileistä ja näistä lihaksista, niin se käy myös sydänlihakseen. Ja silloin kun mä menin, niin mulla oli nestettä kertynyt toiseen keuhkoon ja bla bla bla. Niin mä mietin just sitä, sen takia mä halusin tuosta follarista kysyä, että onko toi follari voinut vaikuttaa siihen sun sydämeen just. Niin, mutta siinä on se, että onko se suoraan vaikuttanut. Siis suoraan vaikuttanut. Joo. Painon nousu oli niin hurjaa. Ja se paino ei, siis vettähän se on pakko olla, koska siis et sä tossa ajassa saa lihaa. Mutta se meni kudokseen se neste. Eli se oli sellaista, se oli paineistettua kovaa. Ei kivilihaa, mutta se oli siellä lihaksessa se vesi. Ja mulla on niinku kuvakin, kun mä oon siellä sydänosastolla tapani mukaisesti kaikissa vitun letkuissa kiinni. Ja mä poseraan sinne toisella kädellä tupla edestä. Ja mulla on oikeasti siis aamupaino 114 kiloa, mun pituinen ukko. Niin se oli, niinku vaikka nyt sanonkin, niin se oli ihan sellaista, niinku jokainen pykälä näkyy, letkut oli pinnassa. Se oli tosi hyvän näköinen paketti. Niin kuin tosi, tosi hyvän näköinen paketti. Ja se tuli alle viikossa. Siis joo, silloin mä joku voi korjata, jos puhun ihan höpö, mutta on semmoinen sairaus, että se follistatiinin tuotanto on niin kuin vähäinen tai ei ollenkaan. Ja nämä ihmiset kuolee nuorena ja ne ei saa harrastaa liikuntaa, koska niiden sydän kasvaa. Eikä ne ei saa käydä salille, ne ei saa harrastaa erilaisesti liikuntaa. Ne sydän tippuu aika nopeasti pois pelistä. Joo. Mutta siis mä nyt, vaikka mä oon käyttänyt, mutta mä en ole asiantuntija, älkää ihmiset tehkö näin, tutkikaa mitä laitatte kroppaan, mutta siis kysymyshän on aika pitkälti tällaisesta myöstatiinin blokkaajasta, tai follistatiini. Anteeksi, me puhuttiin myöstatiinista, sori, mä sanoin follistatiini, siis niin mä puhuin myöstatiinin tuotantoa. Joo, kyllä, siis, eli myöstatiinin tuotannosta, joo, no, eli niin. Sitä, joo. Olisi sitä oli niin kuin tarkoitus blokata ja näin poispäin, mutta joo, mutta kyllä mä sanoisin, että sillä oli iso osa siihen, että sairastuin, mutta ei ainut.
kyllä sitä tyhmäilyä oli siinä tapahtunut jo monta vuotta. Tämä oli vaan tällainen kärjen huippu, niin, mutta niin, se niin. Oli sellainen, että tiedätkö, kun silloin mä olin punnertaja Allan Jokinen, menestyvä, mestari, moninkertainen mestari, voittaja. Kun mä menen kehonrakennuslavalle, niin vittu mä en mene sinne häviämään. Ja jos mulle lyödään työkaluja käteen ja sanotaan, että tässä on nyt tällaisia juttuja, nämä on ihan vitu vaarallisia, joo, tiedetään. Mutta tässä on nämä työkalut, mistä susta tehdään mestari. Niin mä otin joka ikisen nippelin nappelin ja mä vedin. Ja mä joka ikisen jumpa, joka ikisen treenin ja kaiken mä vedin aivan niin kuin, tasolla 10. Se oli niin kuin siihen aikaan itselleni, että jos mä niin kuin lähden siihen, että mä lähden kehonrakennuslavalle, mä en mene sinne häviämään. Ja kaikki täysillä. Ihan koko. Kaikki täysillä. Mutta siis mullahan jäi nollakortti käteen. Ei se aina. Siis, se on aika raaka laji sillä, että jos mä nousen tästä ja mä kompastun ja kaadun ja poikkasen jotain itsestä, niin se voi olla siinä. Niin se on. Mutta siis mä muistan, että ennen kuin mä joudun sairaalaan, niin mä oon Meijersillä, mä juttelin Markon kanssa. Ja mä heitin sillä niin kuin sitten vähän sillä jokella, että mä menen varmaan alle 90 sarjaa, ettei mulla riitä liha niin kuin tuonne raskaaseen. Sitten se sanoi niin kuin katsomaan silmät, että et se kyllä ollut todessa, et se mikä alle 90 on. No sitten kuin niin, ei se lihasta kiinni, kun sä oot niin pitkä. Sun täytyy olla raskaassa. Sun täytyy olla raskaassa. Sä oot liian pitkä sinne niin kuin alle 90. Et teet sen noin 130 kiloa offipainon. Siitä tiputat 110 ja meet sillä lavalla. Alkaa. Mutta mestarista mieheltä tietysti. Niin, niin mutta se on se, että jos haluaa olla sit raskaan sarjan. Jos haluaa olla, niin tietynlainen, niin kuin mä sanoin tuossa, että jos mä menen sinne lavalle, niin sitten mä kyllä haluan loistaa ja mä haluan olla se overall. Mä haluan oikeasti niin kuin, mä haluan tehdä sellaisen shown, että se on niin kuin, että jokainen, kun päättelee kohderakennusta, näyttää Allan Jokista. Sitten kun siitä niin tyyliin, kun Marko Savolaisen kanssa juttelee, ketä on se, että jos joku ajattelee kehonrakennusta, ajattelee Marko Savolaista, niin sä sanoit, että kun sä teet näin, että otat sen offipainon oikeasti sinne ylös ja sen offipainon silleen, että se on niin fiksun näköistä lihaa ja sieltä sitten otat sen ylimääräisen pois, onko se 115-112 kiloa, mitä sä oot lavalla, mutta tuohon pituuteen sen verran pitäisi olla massaa, että sä oot sellainen, että se oikeasti näyttää. Mutta paljon sä ollaan painat nyt, kun sä oot nyt aikamoisessa kunnossa kanssa. Mä oon varmaan 108. Aamupaino varmaan joku 108-109. Joo. Paljon sä olet pitkä? 181-122? 174. Tää? Ethän oo. 174 olen. Miten sä sanot äsken, että sä oot pitkä? No mutta mä oon pitkä siis kehonrakennusmielessä. Eihän toi oo. Itekin oon 170 ite. No sä meet sinne killen viereen seisomaan, niin mä oon melkein päätä pidetty. Niin. Mullakin on itse. Mä oon itse tällä hetkellä dietillä, niin meidän dietti ihan vitu hyvin, kun paino vaan nousee, saatan. Kiristyy, mutta nousee. Mulla on itsellä tällä hetkellä paino huitelee vittu reilu 114. Mun mielestä mä juttelin kanssa joskus aikoinaan Kimmo Niemen kanssa, että on hieno lähteä dietille, kun ei tarvitse miettiä, kun se on raskaaseen menossa. Ei tarvitse miettiä mitään painosta silleen, mutta se on positiivinen juttu, kun dietille lähdetään, kiristyy koko aika ja paino menee koko ajan ylöspäin. Kyllä, kyllä. Tolleen mulla kävi silloin, kun mä kävin ne yhdet ja ainoat kisat, niin kävi tolleen justiin, että piti mennä alle 80 kilpailemaan, niin paino alkoi olemaan jo reilu 90. Mut silloin kun sä laitoit, eikö se ollut 5 weeks out, kun sä laitoit kuurin päälle, niin nousko sun paino sit siitä ylöspäin? Joo, nous. Ja sit kato sen jälkeen oli vielä, kun Jyväsky, oli 2 viikkoa ennen kuin SM-t oli. Kaikki oli silleen, että otat vähän tosta noin herkkuja, niin joku heitti mulle, että
on vähän tuosta oksuja niin kuin, totani, ja muutamat, että ei se hirveästi tuossa siinä ole. Pari totat niitä ja mä ajattelin, että sitten joku oli sille, että tuossa on vähän treenienantaatti lyöttiin vähän, mutta mä aloin ottaa, kato rohmusin kaikkea. Mä ajattelin, joku oli kyllä Glenn Puterolli vähän tuosta noin ja sitten mä olin silleen, että no totta kai mä otan. Ja sain koko ajan, niin koko ajan joku mulle niin kuin tuotiin, niin kuin, mun ei tarvittanut edes niin kuin ostaa mitään, vaan siis mulle toi, niin kuin, jengi oli niin täpinöissään mun niin kuin, siitä kasvupyrähdyksestä ja siitä kiristymisestä kaikesta ja sitten minkälainen positiivinen vaippi mulle. Kaikki oli, että miten joku voi olla noin iloinen, kun on viimeisillään kuureilla tai viimeisillään niin dietillä ja tällöin. Sanoin, miksi mua pitäisi vituttaa, kun mulla on hyvä fiilis? Sitten oli silleen, että ota tosta noin. Ja silloin kun mä aloitin someen tai testotivo tuli ja mä sain vähän näkyvyyttä, niin mulla alkoi tulee postiluukus roinaa. Mä voin sanoa ihan rehellisesti, että kukaan ei ikinä tarjonnut mulle ruokaa. Mulle läheteltiin, tässä on niinku linkit, että tässä on ilmaisia maistiaisia tuli. Ne niinku tuli ihan kirjekuoressa ja tästä yhteydet on sun muotiin, kun mä olisin, että on tässäkin markkinointistrategia, että Instagramin tulee testattu. Olit se sitten, tällainen tuli postiluukusta, otan tämän testiin 10 viikon päästä. Mä aina säästin kaikki ne jutut, tiedätkö, mä aina dokumentoin, no niin, mitä tästä taas löytyy. Ja mä otin niistä kuvia videoita, tiedätkö, ihan vaan varmuuden vuoksi, tiedätkö, joskus tulee, kun tiedätkö, ovelle käymään. No, en mä vittu, mä vaan ilmesty mun kämppä, en mä vittu, mistä ei se halu se pitää laitonta. Niin kuin, että... Mun on pakko kysyä teille, nyt kun puhutaan näistä kaikista näistä, sä teet sun muista, niin ootteko te nähneet nyt, kun somessa pyörii paljon, kaikki tällaiset tunnetut kehonrakentajat tekee aika paljon näitä läppävideoita, että niillä on proteiinipönttö, ja sitten ne ottaa sieltä proteiinipöntöstä protskuskuppeja, ja sitten sieltä tulee joku testosteronipönttö mukana, niin kuvittelkaa niitä jätkiä, jotka aloittaa sen salilla käymisen. Ja ne on silleen, että ui vittu, mä ostan ton mutantin pöntö, millainen kohan testopönttö tai joku tuokaa se treni tai jotain. Ne kaivaa sitä, missä se ylläri on, missä se ylläri löytyy. Ei täällä ollut mitään. Cornflakesin mukana oli aina joku lelu jossain, se on vähän sama, tongi. Käsi menee ensimmäisenä sinne, kun se löytyy. Ei vittu primo, voi vittu, tähän roskeen. Ei vittu paska. Siis kun otit asian puheeksi, että podarit on niiden pönttöjen kanssa, vaan niitä podareita kuvia niissä pönttöjen kyljissä, mutta omasta mielestä se on vitu, mutta mä ymmärrän, että ne tekee sen massista. Kyllä. Siis se on ihan ymmärrettävää, mutta sellainen, niin kuin, jos sä annat julkisuuden kuvan tiedätkö, itsestäsi, joo niin kuin tässä on nyt minäkin, että jos mä olisin kilpaurheilija ja mulla on sponsorit, niin mä sanoin, että en mä ikinä käyttänyt mitään muuta kuin vain ainoastaan tätä. En tiedä, miten olen tullut toimeenkaan koko elämäni ilman tätä. Mä en ole ikinä pystynyt tuohon mennä. Niin, mutta kun sä teet se sama kaveri, ketä on siinä herrapurkin kyljessä, ja kun mä juttelen sen kanssa näin, tiedätkö, että siinä ei ole niin, ketään. Niin se puhuu näin. Niin se edelleenkin puhuu sitä paskaa. Tiedätkö, en mä vittu mitään ole vetänyt. Mä oon aivan natikka, että mä en ikinä vetänyt mitään. Sitten sulla on sellainen fiilis, että... Joo, luulet sä mua niin dorkaksi, että sä kelaat, että mä uskon sua, että sä et ole ikinä vetänyt mitään. Vai heität sä sit vaan niin kun teet sä ihan vaan huulta? Eiks teillä ole ikinä käynyt tälleen? On käynyt ja on tullut niin kun just vastaan just tollasia, jotka väittää just, mut sit on, se on ärsyttävää tietyllä tavalla, sit kun on sellaisia ihmisiä, jotka kertoo niin kun kameroiden ulkopuolelle, joo, mulla menee tota. Mutta kun mulla on noi sponsorit, niin mä en niin voi, että mun on pakko niin oikeasti. Mutta yeah. Se on tietyllä tavalla ymmärrettävä. Niitä tulee massia siitä ja niitä pitää pitää sitä kello. Ei tule. Ja... Ei vittu. No mutta kyllä joku saa siitä ehkä massia. Tai sitten se saa siitä hyvää, vaikka sitä, että jos se pitää sellaista somekuvaa itsestänsä, että se on natuna saanut sellaiset, niin se ruokkii tietynlaista kansaa ja ne käy klikkaa ja katsoa se video, niin se voi tuottaa sille massia esimerkiksi. Mutta se, että sellainen, niin kuin, tiedätkö, sehän on siis, toi on sellaista niin, kuin, niin sanotusti ymmärrettävää. Sä markkinoit itseäsi siinä, että jos sä, niin kuin, sulla on isot lihakset ja sulla on jotain, mitä sä mainostat, tai sulla on kanava, tai sulla on jotain, niin sä et halua niin kuin, tavallaan tuoda itsestäsi sitä puolta esille, mikä on huono puoli. Voisi viedä sulta katsojia, voisi viedä sitä mukaa mahdollisesti niitä klikkimääriä pois. Se on ymmärrettävää. Tiedätkö mitä? No. Kun mä aloitin tämän Suomen homman, vittu, kun
vittu kun tekis mieli sanon nimiä. Ei vittu kun näin lähellä mä sanon vittu nimiä, mutta siis niinku, nämä ihmiset, jotka mainostaa näitä proteiinipurkkeja ja pitää suunsa supussa noista aineista, niin ne sano mulle, Timo, et sä voi mennä puhumaan. Ne tuli sanoa, mutta Timo, et sä puhu tällaisia juttuja. Et toi on hyvä sulle, et sä tuu ikin tienemään rahaa, ja sä et ikin saa mitään asiakkaita, sä teet tämän väärin, Timo, sä et saa tehdä, Timo, tälleen. Tälleen mulle tultiin sanomaan. Ja arvaa vittu, kumman menee paremmin tällä hetkellä. Tää meinaa vaan sitä, niin kuin, että mä olin aina sille, että mä en vittu vaan pysty olla feikki. Mä en niin, mulla on just toi, mulla on just toi ihan sama. Mä en mulla vittu just toi pysty ihan sama. Siihen. Mä en vaan vittu voi. Mua ei kiinnosta myydä mun sielua jonkun saatana 200 euron proteiini niin kuin sponsoroinnin edestä. Sen verran nyt säästää 200 euroa ja tekee itsestänsä vittu nartun tuolla somessa. No, mä oon just menettänyt. Aina 2,5. Kolikolla on aina 2,5. Timo, kun sä teet se, mitä sä teet, sä ruokit sitä puolta kansaa, ketä janoaa totuutta, ketä haluaa niin kuin tietää, että kun sulla on tuollaiset lihakset, niin sä oot käyttänyt tota ja tota. Tosi kivaa, että sä kerrot mulle, tosi jees. Mutta sit on se kolikon toinen puoli. On se, ketä ei halua, se menee ravihelluksen lapat ilmeen, se ei halua tietää, se ei halua uskoa ihmisistä tuollaista pahaa ja ei. Tämä minun idolini tässä, niin hän ei ole missään nimessä käyttänyt mitään pahoja juttuja. Ja silloin, kun se ihminen uskoo sillä tavalla ja hänen idolinsa antaa sen kuvan, niin se pysyy se suhde sellaisena, että hänen idolinsa maksaa hänen klik. Sieltä tulee se klikkaus. Poneat. Kolikolla on aina se 2,5. On, mutta mullakin on itsellään, mulla on ihan oikeasti tänä päivänä, niin kuin mäkin olen niin avoimesti aikanaan puhunut tuosta kaikesta käytöstä, ja menettänyt paljon sponsoreita, muakin on ollut tukemassa ihan sikana ja tälleen näin. Ja sit se on aina ollut just jostain, että sä puhuit avoimesti. Mä muistan PT-koulutkin, mut potkittiin helvettiin sen takia, kun ne oli kattonut jonkun YouTube-videon, että sillä oli jotain aikaisempaa tämä anabolisten steroidien käyttöä, kun me ollaan tämän antidopingin alla, että me ei voida pitää kouluttaa sua täällä. Mä oon silleen, että really? Että niinku, et niillä oli vielä siellä kyseisellä PT-koulussa, niin siellä oli valmistunut esimerkiksi yksi kaveri, jota mä tiedän, että pitää ihan hirveät määriä niin kuin hormoneja. Niin se on kuulemma huonoa mainosta heille. Mä olisin, että ok, että tää on selvää. Sitten potkittiin tota, niin yksi toinenkin kaveri samoihin aikoihin. Mutta en mä... No joo, tässä ehkä nähdään se kääntöpuoli, missä Allan puhuu. Niin. Sinänsä joo, että se ihminen, joka niin. Ei puhunut ja piti sen pellenaamarissa päällä saatana, niin se sitten sai jäädä sinne kouluun taas, kun tuomo oli aito, niin katoa, miten sitä aitoa sakotettiin. Juuri näin. Mäkin olen yrittänyt niin paljon, siis mä nykyään tehnyt sitä, että yrittänyt sitä mainetta puhdistaa, mutta sitten mulla on nykyään niin tosi, eihän mä voi enää sanoa, että mulle tulee joku tulee katsoa tämän mun videooni, ja mä vois sanoa, niin kuin, että mä olisin joku naturaali tai mitä tällaista, että niin kuin, kyllä mä aika avoimesti, niin kuin mäkin olen ollut Dopelinkin kanssa, mä olen ollut tekemisissä, kyselyn noita haastattelujuttuja ja kaikkea, mä sanon ihan suoraan, että kyllä mä niin kuin sanon, jos tulee haastattelu, niin kyllä mä voin tulla niin haastatteluun ja puhua ihan suoraan niin kuin omalla naamallani, niin että ei mulla ole mitään niin kuin semmoista salattavaa, että on ollut aikaisemminkin tuollaisessa haastatteluissa tälleen ja mitä mä enää. Ja sitten kun äijän kanssa, Timon kanssa on tullut niin paljon lörpäteltyä näistä kaikista niin kuin myrkkyasioista, niin sitten jotenkin niin kuin muutenkin tuntuu, että tosi paljon on tullut itselleenkin yksityisenä viestejä sellaisiltakin ihmisiltä, jotka ei kuurittele eikä mitään, vaan on tullut niin kuin viestiä sanoa, että on mahtavaa, että jotkut ihmiset oikeasti puhuu täysin rohkeana ja kertoo suoraan, niin kuin, että mitä ne voi aiheuttaa ja mitä niistä voi olla vaikutuksia ja muuta ja tälleen, eikä salaan. Niin kuin. Kun toi on niin kuin, toi edelleen niin kuin noi hormonit on jollain tavalla vähän sellainen salattu. Totta kai ne on lähtenyt nyt enemmän viraaliksi, varsinkin ulkomailla, mutta alkanut lähteä pikkuhiljaa tämän Suomenkin maassa. Hei, mä haluan heittää ihan nopeasti väliin yhden jutun. Me ollaan puhuttu koko vitun jakson nyt steroidissa, mikä ei ollut tarkoitus, mutta tästä tulee tämmöinen jakso. Steroidit ja klitoris. Siis, me ollaan kehittu niitä paljon. Mä haluan sanoa ihmiselle nopeasti, niin kun me ollaan kerrottu niistä haittavaikutuksista, että kuulukin alla, niillä on sydämet sun muut. Mulla yksi mun tosi läheinen ystävä meinasi kuolla viime viikolla steroideihin. Injektio, box, takaukapäähän, bakteereja aineessa, verenmyrkytys,
tai jopa kuolla nukutuksen aikana hetkellisesti, eli joutuu niin herättää sen henkiinkin siinä. Että oli hengenlähtö näin lähellä, raaja mennä tilekata poikki kokonaan, että näissä voi käydä oikeasti niin kuin aika pahastikin, ja sä et ikin tiedä, mitä siellä purkissa on. Että tällainen kävi just nytten viime viikolla mun friendille, että se oli niin kuin näin lähetysestä kuollut. Ja et haluan vaan heittää sen tähän väliin. Kun ollaan kehuttu niitä, niin mä haluan sanoa yhden niin tosi tarina. Mikä tää on tää yksi kehonrakentaja? Tää, oliko se... mikä se musta kaveri oli? Se killa, eikö se amputoitu molemmat jalat? Flex Wheeler. Tää, oliko Flex se Flex Wheeler? Mä mietin, että oliko se... toinen jalka, mutta mä mietin niin kanssa jotain samaa, että oliko se mennyt laittaa pohkeeseensa jotain, mistähän se oli sitten tullut. Että... Mun mielestä se oli tullut kans jostain tollasesta. Että sillä, tämä varmaan että se... palaan tuohon aiheeseen. Eli mun, mä ymmärrän molemmat noista puolesta, mitä äsken puhuttiin. Että se, ketä myöntää julkisesti ja se, ketä kieltää vaikka käyttää. Mä ymmärrän, mä en otas kantaa niin kuin millään tavalla siihen, mutta siihen kolikkoon, kun siinä on kaksi eri puolta, se käytyisi yksi, niin kuin se, että kun se laittaa pystyyn, on se, ketä tavallaan kieltää sen julkisesti sieltä teiltä, kun me puhutaan tässä somessa kieltää sen. Mutta sitten myös kieltää sen niin kun tiedätkö, sillä tavalla, että kun sä tuut Timo munkaan treenalle, niin sä näet, että Allu on joskus jotain venää. Sä näet sen suoraan. Kun niin sitten sit puhutaan miesmiehelle. Niin sitten siinä kohtaa, vaikka mä en niin kun lähde kysymään mitään, mutta kun sit jossain vaiheessa tulee jutustelu, niin sitten se tulee, mä en ole muuten ikinä vetänyt mitään. Niin se on sellainen, mitä mä niin kun, mun muuten niin kun karvat pystyy. En mä niin kun siis millään tavalla sano, että se mulle kuuluu eikä mitään, mutta mä niin kuin tulee sanoa, että älä pidä mua tyhmänä. Mulla on yksi brassikaveri, nyt kun sanot, yhden ihmisen kanssa ollut tekemisissä, ja sitten se joutui vähän niin kuin jälkeenpäin, sit, no mä aloitin nyt käyttämään, tiedätkö sä niin kuin, mutta joo, toi on kyllä vähän mä semmoinen niin respect. Pahimman luokan jeesustelija. Mullakin on tota niin... Tässä viittin nimi alkaa mainitsemaan, mutta mä uskon, että Timokin tietää kyseisen kaverin, niin väittänyt aina, että ei käytä mitään ja sen näkee niin kuin kilometrien päähän. Se on niin naurettavaa, kun sen kanssa käy keskustelua niin kuin tälleen näin minkään kameroitteen edes, vaan käy niin kuin kameroitteen ulkopuolella sun muuta ja juttelee ja sanoo, no mitäs sulla menee? Ei muuten mitään, mä oon ihan täysnaturaalisesti silleen, että jumalauta ihan oikeasti. Niin kuin, että älä puhu paskaa, että voisit sä niin kuin puhua joskus niin kuin rehellisesti, sanoo, kun ei mulla mene mitään. Okei, alkaako sen tyypin nimi teellä? No älkää nyt menkö tuohon. Lähtekö nyt ihan eri linjalle? Seuraava konsonantti mä valitsen kuulla. Älkää nyt lähtekö tuolle linjalle. Ihan jostain muusta. Ota kaksi väärää vastausta pois sitä. Nimenomaan. Tulee, se, kenestä te nyt haette jotain nimiä kirjaamiin, niin se pistää koko paskan banniin. Hei, niin mulla on Timo, pakko kysyä sulta niin tämä kyseinen. Mä tiedän, että tämä jakso nyt tulee myöhemmin, joo, mutta pakko kysyä tässä näin, että onko tämä kyseinen jakso, minkä sä tänään julkaiset, niin onko tämä se kyseinen jakso, missä vilahtaa sen kyseisen kaverin naama? Se, kun mä puhun siitä rankpoussihommasta. Oisko se ollut se? Ei muuten. Me näytettiin jonkun ihmisen naama tuossa. No, en mä tiedä. Se tulee, kun se tulee. Mun kanava lähtee, se lähtee. Shit happens, yo. Okei. Okay. En mä, siis okay. Joku väitti olevansa mun kaveri. Ja se oli hengannut Tuomon kanssa koko illan. Joo, mä tunnen sen testotimoa kaikkea jotain tällaista. Ja sit se oli, Tuomo näytti kuvaa sit tyypissä, että en mä ikin tavannutkaan tota. Ja siis se oli ihan randomi jätkä. Se halusi tarjoa koko illan tyyliin meikäläiselle. Sitten lähtisi me kaveri ja mun kanssa toiseen ravintoon. Mutta voin mä lähteä, että mikä ettei. Ja sitten se oli, että mä kyllä hengasin silloin aikanaan tuolla Porvoossa. Niin kun, että tiedän testotimoa ja tiedän PT Vataseen. Ja sitten mä olin, että okei. Sitten mä aloin miettiä vaan mielessäni, että tuskin toi kaveri tietää niitä ollenkaan, niin kuin, että se oli... Alan, ootko muuten, käyt sä muuten ravintoloissa usein? Minä olen käynyt tässä vähän, sanotaanko tuon kesän jälkeen olen muutaman käynyt ottamassa. Joo. Viimeisin taitaa olla uutena vuotena. Olin siis minulla on tuohon paikalliseen matkaa noin 350 metriä, ellei 375 metriä. Muistan kyllä sen, että olen lähtenyt pilkun aikaan ulos.
mutta kotiin olen saapunut vasta sitten tyyliin 6-7 aikaa. Olen jurnissa vetänyt sitä matkaa sen aikaa, että aika hyvissä. Mutta joo, mutta ei, sanotaanko, että jos mennään 20 vuotta mun elämästä, ensimmäiset 10 vuotta siitä, niin ehkä 5 kertaa käynyt ravintolassa. Ja toiset 5 kertaa tässä puolen vuoden sisällä. Ne ei ole alla niittu vai? Ei se silloin kun asiat on hyvin, Mä oon vähän silleen, että mä oon se vähän paskaa, että mä hukutan murheitani alkoholiin. Silloin kun mulla on asiat hyvin, niin en mä silloin nukaan. Joo. Se on vähän silleen, vähän paskaa. Mä en oikeastaan hukuta mitään murheet siihen niin, mutta on kyllä välillä mennyt vähän liian lujaa. Hukkuuko ne mukaan? Ei. Siis, ainakaan itsellä. No, esimerkiksi viimeksi, kun riipasin kännin, mua ahdisti aivan vitusti. En nyt mene yksityiskohtiin, mutta tuntui, että seinät ensin kaatuu päälle ja sitten tulee katto. Mä joon pullollisen xanteliköriini. Ei maistanut yhtään. Mutta onko pakko kysyä sinulta sen verran, että onko sinulla ollenkaan silloin, kun sä riippaset niinku sellaiset pienet jurrit, niin onko sinulla sitten niinku oikeasti seuraavalla viikolla, niin saattaako sinua ahistaa niinku hetken aikaa jonain päivänä? Niin. Tuleeko sinulla semmoista? Ei, se ei tule tuollaisesta, niinku, että mä vedän sen kännin, se ei tule siitä. Ei, siis mulla täytyy olla sit niinku mun omaa maailmaa mullistavia asioita. Että niinku, et niitä täytyy olla aika isoja, että mä riipasen sen kännin. Ja. Mutta no mikä aihe nyt kellekin, mutta tässä nyt on ollut aika poikkeavaa aikaa, jonkun aikaa tässä alun elämässä, mutta nyt voi paukutella henkseleitä, että nyt menee hyvin. No, mulla meni oikeastaan aika lailla viimeiset varmaan 3-4, ehkä jopa 5kin, kännikertaa, niin ne on mennyt niinku striimissä. Mä oon joutunut niinku työn puolesta, niinku shown puolesta vetää itteni humalaan, tiedätkö, että mä oon viihdyttävämpi ja vaan sen takia. Mut muuten, niin ei mulla ole niinku niin, ikinä siis sekin halu, että mä haluan vetää kännit. Mä lopetin kokonaan alkoholin, että ei sitten niinku semmoisen saunakaan. Ajattele se, niinku, mikä sulle olisi tosi ahdistavaa? No joo, jos vaikka menettäisi jonkun tai kävisi jotain tuommoista, tiedätkö, jotain. No mutta ajatellaan, että se niin ajatellaan, että sä menettäisit jonkun. Ja sä istut yksin himassa, eli sä et lähde mihinkään karkuun sitä. Sä oot tarpeeksi jo juossut, tiedätkö, tuo pururadalla. Sä oot tarpeeksi treenannut sitä itseäsi ulos, mutta kun se ei lähde. Se on sun tuo takaraivossa. Se ei vaan vittu sieltä lähde. Niin sitten, kun sä istut himassa ja oikeastaan mitään muuta, sä et pysty kelaa kuin sitä ahdistavaa ajatusta. Koska se on niin ahdistava ajatus, että ei, sä et saa niin kuin, kun se siis pieniä pätkiä itsesi selväjärkiseksi siitä ajatuksesta, niin kun sä otat tavallaan itselläkin, niin kun sä otat sen alkoholipullon käteen, niin en mä tiedä, mistä se tulee edes, mutta jotenkin mä ajattelen, että tää rentoo. Okei, no. Sitten kun voin kertoa, että siinä kohtaa, kun oikeasti vituttaa aika paljon, niin se ei ole sellainen, että se 2 senttilitraa. Että se on sitten niin kuin huopullo huikalla. 15 minuuttia sen jälkeen, kyllä sä huomaat, tiedäksä, sille, että joku jumi. Ehkä se, niin kuin, tiedätkö, niin, mä en tiedä, mikä sen niin kuin tekee, mutta niin kuin sä voit edelleen kelata sitä samaa asiaa, mutta se ei ahdista yhtä paljon. Joku tekisi meille vetää viinaa nyt. Mutta sitten taas toisaalta, että jos mä niin kuin vaikka lähden juhliin, niin mä hyvin harvoin dokaan. Eli mä en tykkää olla siinä olotilassa. Se ei ole mulle mitenkään. Mä en halua olla sekava tai mä en halua örveltää tai mua alkaa aina väsyttää, kun mä oon ottanut alkoholia. Mä en tykkää siitä olotilasta. Niin tiedätkö, miten mä oon tehnyt välillä? Kun sä sanoit tuonne, että sä oot juossut tarpeeksi pururadalla, hakon itse siellä salille, että se ei enää anna sulle. Niin
vähän aikaa sitten, muista vaan sen, että se tapahtui jopa meidän kodissa täällä, niin mä vaan menin tuohon alakerran salille ja mä menin treenaan jalkoja ja mä vaan kyykkäsin ja mä vaan kyykkäsin ja mä vaan vittu kyykkäsin itteni ihan paskaksi. Se ei vittu helpottanut ollenkaan, mutta se mitä se kyykkääminen teki, niin mä olin niin vitun väsynyt 15 kyykkysarjan jälkeen, tiedässä, että mä vaan menin suoraan nukkumaan ja mä nukarin ja sitten mä pääsin niinku karkuun sitä olotilaa silleen, että pää saa sinua. Mutta se on vähän niin kuin fiksumpi vaihtoehto kuin alkoholi. Tuollehan sä pääset siitä päivästä ohi. Sä samaan niitä pätsit. Mä oon siis niin kuin omia murheitani koittanut urheilemalla saada, tiedätkö ajat. Sä saat sen hetkeksi, mutta sitten sulla on loppupäivä aikaa. Tiedätkö sä, on ollut hetkiä, kun tiedätkö, mulla on säkki tuossa alakerrassa. Mä menen sinne, mä pistän esiin diisiin täysille, naapurit tulee hakkaa oveen. Taas se sama levy. Niin, nimenomaan kyllä. Niin mä hakkaan sitä säkkiä ja on tiedätkö, kun vittu valuu suusta vittu vaahtoja, on niin kuin aivan antanut itsestäni sielun ulos. Mut kun se kantaa vaan ja ainoastaan sen hetken. Sulla on edelleen sen loppupäivä aikaa. Mutta tästäkin päästään varmaan siihen, että niitä asioita ei käsitellä sillä tavalla, että sä hakkaat niitä säkkejä tai käyt tuolla pururadalla tai käyt hakkaa 4 reeniä päivässä. Ne pitää käydä tuolla prosessi läpi, kun sä osaat käsittää. Aika on kypsä, niin sä käsittelet ne asiat. Ja sitten kun ne asiat on käsitelty, niin ei niitä voi tavallaan millään muulla tavalla kuin vaan prosessoida. Ne täytyy prosessoida. Mutta sekin, ne ongelmat, mitä itselläkin oli, niin aika. Sitä ei voinut edes ottaa millään hinaikkaamisella, hengästymisellä, diettaamisella, tapaamisella, millä kenenkään kanssa, ei mitään. Se oli aika. Mutta tuosta alkoholista sen verran pitää puhua, että niinku, tiedättekö sen tunteen, että siinä kohti, kun sä yrität ripastaa ne kännit, ja sit sä oot oikeasti jo, niinku, saattanut olla silleen, että sulla on ollut sellainen vähän niin kuin juhlakaus päällä, että sä oot saattanut ottaa parina viikonloppuna, ja sit sun keho on jo kirjaimista tai mieli on jo kirjaimista tottunut siihen, niin että sä haluat oikeasti ripastaa ne hirveät jurrit. Ja sitten, kun sä et meinaa sitä jurritilaa millään saada, se on vaan se 15 minuuttia, puoli tuntia, sä oot silleen, vittu, nyt mä oon hyvissä. Sitten sä oot taas ihan selvänä, sit sä vaan huomaat, että sä viilaat sillä kortilla oikeasti niin kuin ravintolassa ja ostat niitä juomia, ja sä et niin kuin pääse siltikään siihen semmoiseen kännitilaan, mitä sä haet. Niin vittu, sellaiset illat on aivan perseestä, ja sit mä en ymmärrä edes sitä, niin kuin mä en ymmärrä itsessänikään, että jos mä lähden ottamaan. Jos mä en meinaa saada sitä känniä päälle, niin minkä vitun takia mun pitää silti ostaa sitä juotavaa, kun se on aivan turhaa. Niin kuin, että miksi tämä ei vaan lopeta sitä oikeasti sitä pämppäämistä siihen? Niin kuin. Mä en tiedä, siis niin kuin mä sanoin, että hyvin usein kun mä lähden vaikka juhlimaan, niin mä oon porukasta se ketään selvä. Mä olin ennen sellainen kanssa, että mä niin kuin halusin aina niin kuin olla silleen niin, että se on ehkä pieni, hetkellinen pieni hiprakka, mutta muuten sit selkeentyy ja on semmoinen selvä olo, että voi ottaa sen muutama. Mut sitten nykyään tuntuu, että on niin kuin, jos lähtee ottaa, niin se on pakko saada niin kuin oikein kunnon juuri päälle. Ja sitten kun sitä juuri ei meinaa saada päälle, niin sitten tuntuu, että vaan niin kuin ostaa sitä juotavaa. Ja niin kuin, että mä en niin ymmärrä, että miksi niin aivot ei voi vaan niin yksinkertaisesti sanoa, että hei nyt vittu, lopeta. Nyt sä et hyödy tästä nyt yhtään mitään. Samaistuu. Siis mulla tulee känni niin helposti. Joo. Mulla oli ennen, mutta ei ole enää. En mä tiedä yhtään iltaa, että mä olisin yrittänyt juoda känniä ja mä en olisi päässyt känniin. Mä olen ehkä kokemattomampi Allanin kanssa. Ehkä Tuomo on ottanut kuppi enemmän. Mä oon kanssa tosi vähän ryypännyt. Mä oon kyllä otettu vähän liikaa joskus aikanaan varsinkin. Mutta mun piti kysyä sulta, Timo, sitä, että onko sitä sun videoa jossain? Mä muistan, kun mä näin jonkun klipin jostain, mä en tiedä, striimailit sä jotain pelihommia vai mitä, kun sä sanoit siinä videolla. Sä sanoit tälle, että nyt mä oon kyllä niin vitun kännissä, että vittu, että alkaa jo tuntua päässä tai jotain.
sä heitit siinä videolla. Siis varmaan streamissä se... vittu, kun mä tollaista muistan, kun se on kännissä ollut, minä olen koko ajan tollaista. Ei, mutta kun mä mietin, kun se on ollut, se oli joku tämmönen just tämmönen video, mihin sä editoit niitä parhaita paloja. Se oli mun muistaakseni se viime video, minkä se silloin, siitä sun pitkästä striimi. No kun mä en kato editoin, se on saattanut mellu tai joku toinen edittää ne. Mä oon vaan kato postannut, en mä tiedä. Mutta joo, siellä, kato, siellä oli mun mielestä yksi kohta, kun sä olit just siinä sun tietokonepöydän äärellä. Ja sit ne on ollut just noita kännistriimejä, et ollut kännissä. Ja ne on ollut aika pahoja, kun sä oot livessä ja sä oot humalassa. Siis livessä on niin hirveetä, että kun on kännis, niin kuin ihan oikeasti itselläkin on kokemusta pari, siitä. Pari tuhatta ihmistä kattoo, kun sä oot ihan juuri, sä et pysty kontrolloida itseänsä. En ole ajautunut moiseen tilanteeseen. No, ne on vähän vaarallisia kyllä. Oh. No. Kyllä. Pitäisikö laittaa pikkuhiljaa purkkiin? Laitetaan purkkiin. Tästä tuli nyt semmoinen, että puhuttiin sitten niin piilusta, steroidista ja viinasta. Että tämä on nyt tämmöinen, mutta... mun mielestä oli aika hyvä. Oli. Tämä on hauska. Mä oon repeili ja mulla on hyvä flow tässä. Ja saatiin ne kaikki kyllä. uudet IT-jututkin toimimaan tässä hyvin. Hei, kiitokset kaikille. Muistakaa tsekata description boxi ja nähdään ensi jakson parissa. Moro. Rock and roll. Kiitos. Tervetuloa Kehorakennuskouluun. Kehorakennuskoulu on verkossa käytävä personal training -kurssi, jossa sä valmistut itsesi sekä muiden ihmisten valmentajaksi. Kurssi on verkossa ja sä voit käydä sitä itse omaan vapaaehtoiseen tahtiin. Kaikki opintoluennot tapahtuvat videoselityksenä, joten sun ei käytännössä tarvitse tehdä mitään muuta kuin katsoa videota ja ottaa muistiinpanoja ylös. Kehorakennuskoulussa käydään läpi niin anatomia, jotta sä opit ja ymmärrät, mitä lihaksia ylipäätään ihmisessä on, miten niitä treenataan kuntosalilla, miten sä luot sun oman treeniohjelman, ruokavalion sekä lisäravinnesuunnitelmat. Kehorakennuskoulun valmentajana tietysti toimii minä henkilönä itse, kilpaileva kehorakentaja, jolla ei ole pelkästään tieteellinen tieto, vaan myöskin käytännön kokemus. Tässä kurssissa on siis mun 14 vuoden kokemus ja tiede, jonka eteen mä olen nähnyt erittäin paljon aikaa ja vaivaa sekä kuluttanut suuria summia rahaa tämän tiedon oppimisen eri valmentajilta ympäri maailmaa, jopa maailmanmestareilta. Kehorakennuskoulussa käydään myös läpi, miten sä voit valmentaa muita ihmisiä ja miten sä voit tehdä rahaa sosiaalisella medialla ja tehdä tästä itsellesi ammatin. Tää on sellainen kurssi, että jos mä olisin saanut tän aikaisemmin vaikka 18-vuotiaana käsiksi, niin tällä hetkellä olisin 2 kertaa isompi ja luultavasti jo taloudellisesti eläkkeellä. Tutustu tarkempaan kurssisuunnitelmaan tämän sivun alareunassa. Siellä on listattu kaikki, mitä tämä kurssi pitää sisällään. Mä haluan toivottaa sinut lämpimästi tervetulleeksi Kehorakennuskouluun. Jos sulla on jotain kysymyksiä kurssiin liittyen, niin lähetä mulle vaikka kysymyksiä Instagramiin DM:n kautta. Nähdään Kehorakennuskoulun puolella.